Paahdetut juurekset on mun yksi lempilisäke erilaisille pääraaka-aineille, kuten lohelle ja broilerille. Niihin saat rutkasti lisää makua Santa Marian maustetahnoilla. Mä käytän nyt tämmöstä Provencen yrttiseosta, jossa on tosi raikkaat ja hyvänmakuiset yrtit, kaikki kätevästi tässä samassa tuubissa. Otetaan kulhoon öljyä, tätä Provencen seosta, sitten juureksia, vähän suolaa, sekoitetaan ja uunipellille paahtumaan uuniin tarpeeksi. Päivän ruoka on valmis. Alla maustuneet ihanamakuiset juurekset ja sitten päällä on broileria ja lohta. Ja tähän loheen mä laitan vielä tämmöistä tillitahnaa. Antaa ihan mielettömän hyvän raikkaan tillin aromi tähän kalan pinnalle. Kannattaa kokeilla.